Elikkä kertokaa, missä te olette? Sirkkamäen kylätalolla. Kyllä, uudella Sirkkamäen kylätalolla ja sen eteisaulassa. Ja minkä edessä te seisotte? Sanoppa sinä. No, tämä on tämä Sirkkamäki maalaus, mikä ollaan 4H-laisten, sirkkamäkeläisten 4H-kerholaisten kanssa tehty. Kartta. Sirkkamäen kartta. Karttapuu. Ja miksi te seisotte juuri nyt tässä? Me pakotetaan. Te olette tehnyt sen siellä pajoissa. Kerrotaan tässä prosessista, että miten tämä kaikki on tapahtunut. Mutta siis tänään on joku erityinen päivä. Joo, eli tänään on ollut Sirkkamäen kylätalon avajaiset, iloisen kesäinen kyläjuhla, jossa on myös paljastettu nyt tämä maalaus yleisölle. Ja on täällä ollut paljon muutakin hienoa ohjelmaa. Eli... Niin mitä? Oli sekä puheita, lauluesityksiä ja sitten oli Savonia ammattikorkeakoulun tanssi- ja musiikin opettaja-opiskelijat, niin heiltä oli ohjelma ja sitten oltiin työpajassa tehty myös semmoinen flashmob-tanssi, mihin sitten tuli innokkaita osallistujia ihan sitten yllättäen, mikä oli oikein mukava lisä. Millainen päivä oli? Hieno päivä. Me ollaan tosi tyytyväisiä. Mä vilkaisin kameraa nyt. Tuli kauhean, että mä oon tehnyt väärin. Minkä verran ihmisiä oli paikalla? Sä laskit. Mä laskin jossain vaiheessa, että 150, mutta mä en tiedä, että paikalliset oli minusta. Oliko puhetta, että 180? 180 oli joku. Niin, ainakin. No sanotaan, että vähän alle 200. Liki 300. Paras numero arvotaan. Lähin arvaus voittakoon. Ja minkälainen tunnelma juhlassa? Rento, mutta juhlallinen tietysti, koska tämä on tärkeä tapahtuma. Minusta tuntuu, että yleisö nautti. Sää suosi ja tarjoulut oli hyvät ja kaikin puolin miellyttävä fiilis. Mitä te toitte Sirkkamäkeen? Liikettä. No, liikettä. Ja täällähän nyt on siis, tämä nyt on nähtävillä, että kyllähän täällä niin on toimiva kyläyhteisö tällä hetkellä, mutta ehkä siihen joku oma sävy on niin sitten tätä myöten tullut ja niin tytöillekin. Että musta on tosi ihana ollut nähdä niin nämä 4H-kerhon tytöt, että ne on tosi ihania ja sitten niin semmoinen, niin että kun ollaan niin tehty niin ton maalauksen kanssa töitä, että miten hyvin ne sitten kuitenkin tuntee sen oman kylän ja sen niin siitä ammentamisen, että varmaan niistä jokainen nyt lähtee maailmalle, mutta että varmasti se jättää semmoista jälkeä siitä omasta kylästä kuitenkin sitten aina. Pienetkin asiat aina sitten. Innostus on ollut käsin kosketeltavaa. Ja maalausta tehessäkin, niin kuin just tuohon edellisessäkin sanoin, että vaikka niin kuin se on ollut niin kuin tyttöjen homma ja 4H-kerholaisten homma, mutta onhan siihen osallistunut niin kuin moni muukin kuin pelkästään, että niin kuin esimerkiksi viimeisenä päivänä, pajapäivänä, niin sitten meillähän siis kaikkina päivinä huolehti paikalliset ruoan tänne. He tekivät talkoilla, niille tuli lämmin ruoka joka päivä. Ja viimeisenä päivänäkin oli sitten, mä en sen rouvan nimeä muista, mutta hän toi sen ruoan ja sitten kävi myöhemmin hakemassa astiat pois. Niin kummallakin kerralla hän kuitenkin viipyi pitkät ajat ja oli niin kuin katsomassa karttaa ja tekemässä. Hän osallistui pajoihin mukaan, vaikka hän ei varmaan sitä niin tiedosta, että oli mukana. Mutta että tosi tärkeä, en olisi osannut tehdä noita. Ja tyttöjen kanssakin oli, että tietyt paikat oli hankalia, niin sitten oli se kokemus sitten kuitenkin. Paikallistuntemus. Hän istui tuossa ja ihaili tätä työtä ja sanoi, että tätä on niin mukava katsoa, että hän haluaisi kotiin samalla. No miten teidän välinen työnteko ja työnjako on sujunut tässä? Meillä ei ollut mitään ongelmia. Mulla oli aikataulullisista syistä, niin mun työpajat oli jo hyvissä ajoin tai aikaisemmin. Ja sitten koulujen loppumiseen ja muutenkin siihen, että ihmiset pääsee osallistumaan, että kun
oli sitten aikataulujen kanssa, niin mulla oli ensimmäisenä, tulin tänne ja aloitettiin sillä ja sä aloitit siinä samalla jo vähän sitä historian tiedonkeruuta tarinoita. Ja olit mukana aluksi ja sitten mä olin sitten vaan tyttöjen kanssa pelkästään ja hirveän nopeasti otti vastaan sen tanssin ja olivat innokkaita ja sitten harjoittelivat ja oppivat nopeasti ja pitivät sitä yllä, että kun mä tulin tänne vielä eilen harjoituttamaan lopuksi sitä tanssia, niin paljon mitään tarvinnut, kun ne osasi sen ihan täysin ja ties kaikki, että mitä kukakin tekee. Joo, ne raportoi aina välillä mulle, että ovat harjoitelleet aina 4 kerran aikana sitä. Ja sitten, meillä oli eri aikaiset. Niin, ja musta nyt se on niinku se ehkä tärkein, mitä tästä itsekin oppinut, just se, että Diana on paikallinen, niin on niinku helppo hoitaa niitä asioita, koska se on niinku valmiit ne kontaktit. Niin musta on ollut semmoinen, niinku, tietysti ollaan sovittu, että Diana hoitaa ne asiat niinku tänne ja sitten ne käydään, mitä meidän tarvitsee niinku tähän liittyen tehdä, niin ne käydään, koska musta se niinku jouduttaa sitä koko prosessia, eikä tehdä niinku tuplahommia, että jos mä juoksisin tänne hoitamaan niitä asioita, vaan kun ne hoituu Jaanalta puolet nopeammin täällä näin, sillä on kontaktit valmiina, niin se kyllä niin jouduttaa sitä työpajan tekemistä. Ja jatkossa tehdään sitten taas, kun me ollaan Erjan kanssa esimerkiksi siellä Kerkonkosken työpajassa, niin Erja huolehtii enemmän taas siitä puolesta. Ja mä oon taas sitten siellä komppaamassa enempi. Luulet vaan! Mitähän se vielä keksii? Mitä tämä Sirkkamäen työpaja on antanut teidän, tai tulee antamaan mahdollisesti teidän tekemiseen, taiteellisen tekemiseen? Uusia ajatuksia, ideoita, toimintatapoja? No siis musta ainakin se, että ne niinku tavallaan se tekniikka, mikä tuossa teoksessakin on niinku monta kerrosta. Ja sitten joku sanoi, kun mä näytin kuvaa siitä, että te olette lasten kanssa tehnyt, mutta siitä tuli noin hieno, että se ei olekaan semmoinen vähän niin kuin odotettiin semmoista niin kuin lapsellista, että se niin kuin, miten itselle tuli se, että oikeat tekniikat löytämällä niin kuin pystytään tekemään tosi hienoja juttuja. Se on ihan niin kuin, ja musta ei tarvitse miettiä, onko se kohderyhmä lapset vai kehitysvammaiset tai vanhukset tai minkälaiset ihmiset hyvänsä, vaan se, että just se, että kun saadaan ne tekniikat loksahtamaan, niin me voidaan tehdä niin kuin tosi isoja ja hienoja asioita yhdessä. Niin ja muutenkin niin työparina ja ryhmissä on niin paljon kivempi ratkoa ongelmia, mitä aina väistämättä tulee. Että en mä tiedä, onko ne ongelmia, mutta etsiä sopivia ratkaisuja asioihin, että voi aina neuvotella ja kysyä, että mitä sä oot. Ja no mietitäänpäs ja etitäänpäs tähän joku juttu. Ja ettei tarvitse aina niin kuin ihan itsekseen pähkäillä näitä asioita. Yhteistyö on ehkä se asia, mikä rikastuttaa sitä omaa toimintaa, että kun yhteistyökumppanit ja paikat ja ihmiset vaihtuu, niin ne aina antaa siihen omaan tekemiseen uusia suuntia, kun ne vaikuttaa tietysti siihen omalla tavallaan. Ja sitten kun tulee muilta ideoita tai toiveita tai pyyntöjä, niin sitten kun niihin vastaa, niin sitten se muuttuu, se mitä itse tekisi, jos vaan olisi yksin. Mikä tässä on ollut kaikkein hienointa ja mukavinta? No mulle ainakin on ihan oikeasti siis niinku se koko tunnelma, mitä täällä on. Niinku, että se on ollut niinku tosi kiva, niinku, että kun tänne tulee, täällä on ihmisiä ja pyörii ja se, niinku, eihän mä nyt koko Sirkkamäkeä tunne, mutta sen mitä tässä näiden seinien sisällä ja tässä on saanut tuntea, niin se on niinku ollut tosi kiva niinku huomata, että sellaista yhteistyötä on. Että se on niinku tosi tärkeää. Joo, kyllä täytyy sanoa, että tämä on vähän niin kuin osin se summa, että jotenkin on vaan loksahtanut nämä asiat niin hyvin, että se on niin ihanat nämä tytöt, ahkerat, aktiiviset tytöt ja sitten innokkaat kyläläiset ja sitten vielä tämmöinen hyvä taiteilijaporukka, niin eihän se voi päätyä muuta kuin onnistumiseen. Että hienoa, että prosessi on mennyt näin. Mutta täytyy tietysti sanoa, että olemme puhuttu myöskin niistä asioista, mitä voisi tehdä vielä toisin ja mitä voisi vielä parantaa. Ainahan on myöskin niitä juttuja, mutta että kyllä tämä jälkimaku on erittäin positiivinen. Kerro tähän väliin vielä, mitä voisi tehdä toisin. Tästä kaikkea me puhuttu, kun me vielä puhuttiin sitä, että pitäisi kirjata aina kun joku asia tulee mieleen, mutta ehkä ei olla kirjattu. Mä en nyt en pysty miettimään semmoisia toisia asioita. Joo, ei ole mitään, nyt ei mitään negatiivista mielessä. No niin, hyvä tunnelma. Ei nyt kaiveta niitä, jutellaan sitten myöhemmin. Otetaan siihen, että kerro
sinä vielä? Mikä se kysymys oli? Mikä on ollut hienointa ja mukavinta tässä? No ei mulla oikeastaan paljon lisättävää, että varmaan kun pääasiassa tyttöjen kanssa tein töitä, niin se, että Lyhyesti ja ytimellisesti. Niin, ne muut kuin minä siinä ympärillä, koska sitten se on niin, miten sitä sanoisi? Niin siis tanssi. Niin, siis kun jos miettii, että tanssissa tapahtuu niissä ihmisissä, niin ne ihmiset sitten sen kautta, jotka sitä tekee. En mä oikein osaa mitään sen kummemmin sanoa. Loppukaneetti. Ja loppukaneetti vielä. Niin. Sanokaa kaikki yhteen ääneen samaan aikaan nyt. Mitä sanotaan, että kiitos meille ja kaikille. Ja voisi sanoa loppukaneetiksi vielä, että kattokaa ulos mikä kieli. Nyt 100. Oikein tilattu.